17. päivä toukokuuta, aikainen aamu, Kiimajärvellä. Lähdetään päiväretkellä Rauma saaristoon. On kaipaus tutulle saarelle. Kahteen talven ei ole päästy, kun ei ole jäitä. Ollaan rokinokas ja päiväretke Nurmekseen. 2,5 kilometriä on soutua. Rokinokasta lähdettiin. Olen vain raumlainen, mutta nyt mennään, kun on tyyn ilma. Ei siinä tuulella voisi mennäkään. Ei kesämökin hait retkeilyä. On vaan nätei. Näissä pienissä saareissa niitä on paljon. Meillä päin on laulujoutseni ja täällä on kyhmyjoutseni. Meilläkin on aikoinaan moottorpaat, mutta tämä on paljon kätevämpi ja edullisempi. Hieno puuvalli. Se on kaivettu 50-luvun puikkovarten kanava. Mitä se on? Täälläpä jo pien kilpailu laiturissa, kenellä on komen paat. Nyt ollaan Nurmeksessa. Ensimmäinen teetauko. Soutu päättys. Ja se siipien ääni on ihan eri kuin laulujoutsen. Lähdetään vaeltamaan. Sinne on puuvallin kanavasta. Paat ei mene vielä. Meidän on evät. Ja vaatteen osa tuolla vene alla, kuivassa. Kumpi korva? Kyllä tämä on oikea korva, kun tämä on näin iso ja komea. Nyt tultiin päivärannan pihalle. Hyvin tuttu paikka. Kukko vastassa. Ei voi paljon paremmin toivottaa tervetulleeksi. Tämä on hieno paikka kyllä. Kukko on huomattu. Tämä nykyään puisto, hoitajien tukikohta. Vesiluoma, pinokari. Pihlus, etelärinne, iäkkä harjupohja. Ja tässä on ollut 30-luvulla pidetty kouluakin. Se vene on pohjassa. Arvokin kukki veneessä pihalla. Siellä on laituri, mutta tyhjyttä. Siinä on saunat ja se on ollut joskus niin kuin navettuna. Täällä saaristossa paljon retkikohteja. Paatil ja kävelte. Tai kyhdistetty. Lemmenjärvi ja siellä on Lemmenpuhti. Nurmeksen nokka. Mutta jos me mennään tuon Piiluksen nokka, niin lamppa nauttivaa aurinkosta merenrannalla. Sieltä tulee retkeilijä muitakin. Kotielämä täältä tuova leppoisan tunnelma, varsinkin lapsille ja kaikille. Te olette ihan raumalaisia? Joo. On kiva. Joo. Te pääset pian kukokalla, se on hieno kukko tuolla. Se laulu. Ja lampaita on ja poneja. Täällä ei ole kiirukella. Se on ketuleipäkkeen nimi ja sinivuokko. Nyt lehden voi syödä. Palokärkipiste. Laholeppä. Tää on kaikki luonno. Pinokari. Se on nykyään lammaslaitumen. Siinä on aikoinaan ollut talo, mikä on palannut. Tässä on keskellä. Ollut kans hieno paikka.
sinne ketuleivä kukki. Niitä on paljon. Tässä on se pinokari vielä. Polku jatkuu lepikossa. Täytyy vähän kumartukin välillä. Polulla on puit. Mutkikas polku. Nyt ketuleipä joka puolella ihan valtavasti. Ei ne ole vielä oikein syötäviä. Siinä on iso kääpäpuu. Se on laho. Paljon kääpi. Aurinko paistaa ja tuule suojas. On murkkupesä. Hiukan kiiru. Aika pieni. Männikös. Nyt ollaan piihluksessa. Tää on tänne veneilijöiden paikka paremmin. Tuolla on isot laituri. Pääsee isolla paatilla. Ja siinä on taukopaikka ja varasto. Kyllä tääkin hieno paikka. Täällä on tulipaikat ja valtavasti kialoja. Ei kuki, kun ei ne vielä kuki. Me lähdetään tosta piiluksen seikkä, ranttapisi. Aika vähän on lintuja. Ne on sorsia vaan. Tässä näkee se myrsky talvelta toi ainakin 2 metriä ylempää kuin nykyinen meri. 8000 vanha soraaja muisto. Täällä on ollut lotat vahdissa, jos tulee mereltä päin vihollisia. Niillä on tuolla se asumus. Tässä on taas tämmönen vartio, sora-aikainen vartio. Siinä on vähän turvas ollut, jos on ammuttu tulistelupaikan jälkeen. Ei ole 100 vuotta näin kova myrsky. Vesi on 1,5 metriä ylempäin ja sitten myrsky, niin se on tuolla tänne. Ei uskoisi. Kylmänpihla ja majakka. Joku 4 kilsaa. Tullaan pian pihluksen seikkä. Tässä on näitä sotaa ja vallei vielä. Nyt siellä on jo 150 vuotta. Kirjoituskallio. Siinä on 1946 sorajälkki. Ja siinä on sora-aika. 1878. Mä olen nämä monta kertaa kuvannut, mutta tää on jollain tapaa historiaa. Tässä on paljon. 21 vuonna. Siinä on aavameri. Rauman takansa taitaa sattaa. Tätä mä olen tullut katsomaan, tätä meren loisketta. On ne merimetsöitä, mitä siinä? Paatin peräs menee. Eikö aika hieno kallius, tämmönen lampi. Siellä on pihluksen säikkä. Siellä on jotta ihmisiä ääni kuuluu. Lähellä pihluksen säikkä. Makkaraa. Täällä on hienolla hiekkarannalla. Puita ja ryjää. 40 metriä rannasta ja 4 metriä ylempänä. Täällä on ollut silloin raju ilma. Vesi on ollut tähän saakka suurin piirtein. 1,35 metriä ja siitä sitten myrskylykön vielä yli. Tässä on hiekka ja kallio ja kivi. Siinä on iso kivi ja Lauri on pistänyt nimimerkki, mutta luonto on tehnyt oma puumerkki. Joku samman laji. Pihluksen säikkä näkyy. Merimetso kiertää tässä säikä
yläpuolella. Kuulema merimetsä käy täällä syömässä ja raumalla paskalla. Musta, harvinainen rantakäärme. Se jäi siihen paikalle. Ei ole myrkyllinen. En ole ennen nähnyt. Kun rantakäärmellä on kellase merkki päässä. Nyt se me kassa. Nyt läks järveltä, mereltä. Okei, aika vauhti. Kylmempiillä ja majakal on tarkoitus soutta viime kesänkin, mutta aina tuuli. Mutta jos nyt tulee tyvent, niin sit souretaan. Ja kahteen talven ei ollut päästä hiihtäjien, kun ei ollut pakkas. Nyt ollaan piluksessa eikäs ja täällä ylhäällä on nämä jätteet, kun meri lykkäs silloin talvella. Ei usko, mutta on katajas, marjoja, katon nyt. Ihan hullulla lailla. Mä näin paljon, missä näin. Normaksi nokka. Ei näy ketään. Ei me kerjätä tänä sinne eikä mennätäkään. Tässä on pääkohde ja mennään vähän matka vielä. Onko se orvokki? Villiorvokki. Kaunit kukat hiekan keskellä. Säikäs. Siellä ne merimetsot kiertää. Kalatiiroja on paljon. Ei paljon muita. Merimetsoja lentää yli. Siellä on pitkät tyrnipens. Talvelussa ei hiiretty täällä. Ohveli. Lämmitin tuossa. Valmiiksi tehty. Yksi on vielä varastossa. Siinä on niitä tiiroja valtavasti. Ja Nurmeksen nokkaus ja kauempaa. On teetauko. Lämpimät vohvelit vahdulla. Siinä on hienosti. Maa on noussut ja meri tuonut. Tää on vähän aaltomuotoisessa siinä. Siinä uimaranta. Tein nyt olla oikein uimakeli. Päiväriltä 1:08. Me ollaan siinä menossa. Mustarastas laulaa. Siinä oli synkempä mettä, en edes kuvannut. Nyt tultiin taas tän niityille. Ranskalaisia retkeilijöitä. Piruksessa eikä. Vähän kieliongelmia. Kun ei oikein lähellä voi mennä. Kartosta näyttämään. Vaikka rauman kielellä, mäkin olen ympäri maailmaa pärjään hyvin. This way, Paris. Joo. Kukko? Ei sun kulhuutta saa kanaa. Broilerin siipeä röttänä. Päivällinen. Lähes 10 kilometriä vaellus takana ja veneretki vielä edes. Nyt syödään. Lämmitetään, ne on siinä tuulesuoja. Tässä on hieno paikka. Koko päivä tultiin, niin siellä on pilviä, nyt on pilviä, on kuulemma ukkosta. Täällä on ollut kaunista. Nyt lähdetään 2,5 kilsa vaan myötätuulta. Tulles oli sivu vastaan. Siellä on Puuvallin talo. Siinä on meri kahden puolen. Se on hieno paikka. Siinä se Puuvalli on. Se on se harju on katkaistu. Nykyään hyvä venereitti. Ja hevoskartta. Me mennään myötätuulessa pikkuhiljaa.
jo katsomisestakin nauttii. Kalatirra siellä kiven kanssa vedelpäin. Koko päivä retki nurmekseen, pilukseen, säikkään. 5 kilometriä soutua ja 10 kävelyä. Polulla kaikki. Ilman paras mahdollista. Lokhauta tuossa kiveen. Siinä joku tuuliviiri. Ja siellä on mökki. Hienoin kukkas. Näti mökki, emäntä ottaa aurinko ja selostaa kaverilles, kun me sorretaan. Vene, tämmösiä kevyitä. Meijaa viimeiset metrit. Se on retki päättynyt. Reilu 100 kilsaa autolla vielä. Siinä. Suur merenkaipu täytetty.